No niin, ja taas olisi makkaratestin paikka. Tällä kertaa testissä on grillimakkara. Lidlistä napattua merkkiä erikseen mainita, mutta poutun tekemään. Sitten on grillimaisterin Urho tuli cheddaria ja poutun tekemään. Tämäkin näyttäisi olevan. Ja sitten olisi vielä grillimaisterin Urho tuplajuustaria ja tämäkin on poutun käsialaa. Joten kovasti pouttua nyt. Ensimmäisessä nostetaanpas, eli tässä on tämä grillimakkara, missä ei ollut sen kummemmin mitään merkintöjä. Ei mitenkään meiltä ylentävää tuota. Aika täysin jauhomakkara. Ja makukaan ei ole edes jauhomakkaroissa kovinkaan hyvä. Sianliha 12%, kokonaisesti irrotettu siipikarjan liha. Ja muuten ei mainita kokonaislihapitoisuutta ilmeisesti. Alkaan pistä silmään. Ei tämä kyllä mitenkään vakuuta. Otetaanpa sinapin kerran. Sinappi parantaa tilannetta, mutta ei mitenkään merkittävästi. Ei tälle voi antaa kuin korkeintaan 1,5/5. Ei mikään suositeltava tuote. Entäs sitten tämä? Vaikuttaisi tulitsetteriä olevan. Chili maistuu hieman. Juustoisuus, ok. Sianlihaa 62%, cheddaria 6%, chiliä 0,5%. Olisivat lisänneet kerralla 1% chiliä. Jää aika laimaksi tuo chili, vaikka se maistuukin. Otetaanpa sinapin kerran. Kyllähän tätä syö sinapin kerrankin. Eli sinappi ainakaan on huonontanut tilannetta. Mitähän tälle makkaralle? Aika perus höttöä. Massa oli kuitenkin hieman karkeahkoa, joten siitä multa hieman lisää. 3,25. Eli massasta ja chilistä pikkasen lisää. Muuten toi ei kyllä mitenkään hirveän hyvä tuote ollut, mutta ei kyllä mikään huonokaan. Tutkitaanpa sitten tämä tuplajuustari. Tässä on lihaa 62%. Oho, onpa paljon juustoa. Paketin mukaan tässä on cheddarjuustoa 8% ja koudaa 8%. Minkä kyllä huomaa. Tursuu ihan tuolta tuon juusto. Ja se ei välttämättä ole enää hyvä asia näin paljossa määrin. Vaikka ihan maku on hyvä, mutta hyvin makkaran massa jää kovin pehmeäksi vetiseksi. Otetaanpa sinapin kerran. Joo, hyvä näinkin, mutta makkaran massa jää niin pehmeäksi, että on todennäköisesti voisi imeskellä tuolta vaikka pillillä. Eli hieman vähemmän juustoa, niin tuo olisi ihan jees tuota. Nyt tuolle antaa 2,5/5. Eli voittajana tällä kertaa tuli cheddari, toisena tuplajuustari ja hänen huippuna tuo grillimakkara, missä ei ollut sen kummemmin merkintöjä.
mikä oli tosiaan todella karmea.